Morjesta. Mä oon hammaslääkäri Anton Mustonen ja tänään mun seurana on suuhygienisti Niklas Karila. Morjens. Yes. Tänään puhutaan estetiikasta, omista hampaista. Mites sulla, ootko miettinyt, että hampaat näyttää vähän tummilta, keltaisilta, ne ei ole ehkä ihan suorassa rivissä, et ole tyytyväinen hymyyn? No, mitä vaihtoehtoja siihen on? 1. Oikominen. 2. Laminaatit. Ja sitten se meidän tämän päivän aihe, hampaiden valvonta. Niku, mitä sulla tulee ekana mieleen hampaiden valvosusta? Hampaiden valkaisusta. Mulla tulee mieleen, että kun puhuit noista muista hoidoista, niin tää on kuitenkin semmoinen matalan kynnyksen hoito, mihin on helppo kaikkien lähestulkoon lähteä. On yhden käynnin mittainen 1,5 tuntia menee aikaa. Ei kivulias. Vihlonta, jos joku on kokenut valkaisun, niin sitä saattaa olla, mutta se on ohimenevää. Sitä mieltä mä oon. Jep. Mä kävin tuossa puolisen vuotta sitten vastaanottovalkaisussa ja mä oon vähän semmonen jänisousu. Mä otin särkylääkkeen ja mä otin myös se valkaisun jälkeen särkylääkkeen. Ja sitten mitäs muuta voi käyttää siihen, että se ei vihlo? No sitä voi kokeilla piilovilla hampailla tarkoitettua tahnaa käyttää ennakkoon sinne ja myös sen jälkeen. Joo. Mikä voisi olla joku brändi, tuotemerkki, että te löydätte kaupasta, apteekista? Sensodyne on aika varma. Joo. Ei ole yhteyksiä Sensodyneen, mutta... Ei ole, mutta se on hyväksi todettu. Moni potilas on kehunut sitä. Hyvä. Entäs mitä tarvii tehdä ennen valkaisua? Ennen valkaisua se tarkastus voi olla hyvä tehdä, jos on pitkä aika. Mutta jos se on tehty vähän aikaa sitten, niin puhdistus, hammaskiven poisto ja puhdistus on tärkeä. Ehdoton. Joo, saadaan silloin se hampaan pinta puhtaaksi, saadaan ikenet pidettyä terveenä, niin silloin se valkaisutulos on parempi. Eli meinaatko, että jos sulla on likaiset hampaat, värjäytyneet hampaat, siellä hammaskiveä, niin... Kyllä. Me ei haluta valkaista niitä pärjäämään hammaskiveä, vaan sitä hammasta nimenomaan. Just. No entäs sitten sinun näkökulmasta, potilaan näkökulmasta, se valkaisuprosessi, on se pelottava? Ei, en. Toki kaikki on jokaisen oma mielipide, että se voi olla, mutta silloin me pyritään tekemään siitä sulle mahdollisimman rauhallinen ja pistetään sulle omaa musiikkia ja jos saat vaikka laput silmille, sun ei tarvitse nähdä siinä, jos se rauhoittaa. Mutta kauan se kestää? Koko prosessi 1,5 tuntia, mutta aktiivinen aika siinä, että milloin ollaan penkissä, niin on suunnilleen tunnin verran. Sitten me käydään ohjeet läpi ja niin, että sun on helppo sitten lähteä kotiin tietopankkina asiasta. Entäs sitten valkaisun jälkeen? Joo, valkaisun jälkeen mä tiedän mitä sä meinaat. Sä haluaisit mennä siihen naapurikuppilaan punaviinille, mutta ne on sen yhden päivän aikaa, niin pitäisi olla poissa. Silloin me saadaan pidettyä taas sitä valkaisutulosta paremmin ja ylläpidettyä muutenkin sitä, koska se on tärkeä siellä. Ja siihen vaikuttaa kaikki mitä sä syöt sit jatkossakin, mutta pakkoa meidän jotain syödäkin. Eli siis punaviiniä ei saa, mutta kirkas vodka. Kirkas vodka ja... Nikola, hän kiemurtelee tässä kohtaa. Ja piilopullo täällä. Niin. Mutta muutenkin tosiaan siihen, että se valkaisun ylläpitämiseen, niin siihen kotivalkaisu on sit vaihtoehto, koska valkaisutulos jossain määrin niin kuitenkin palautuu. Ylläpitäminen on tärkeää siellä. Hyvä. Tuleeko jotain vielä mieleen vai oliko tässä valkaisu silleen niin kuin... Puhuttiinko me, onko jotain tilanteita milloin ei voi tehdä valkaisua tai ei kannata tehdä valkaisua? Jep, tää on hyvä pointti. No, mietitään, hammas valkaistuu, joo. No entäs jos sulla on siellä muovipaikka tai laminaatti? Silloin se laminaatti tai muovipaikka ei itsessään ime sitä valkaisun väriä, mutta no laminaatti ei välttämättä kannata lähteä vaihtamaan, riippuen tilanteesta, mutta joku pieni muovipaikka, niin sen sä pystyt vaihtamaan sitten, tehdään valkaisu siihen ja sitten vaihdetaan se muovipaikan väri siihen valkaisutulokseen. Eli jos etualueelle on suunnitteilla jotain tekemistä, niin on järkevää kyllä tehdä se valkaisu ennen kuin sinne tehdään niitä paikkoja, niin saadaan se haluttuun väriin. Jep. Mulla oikeastaan niin kuin estetiikan prosessin yksi tärkeimpiä kulmakiviä on se valkaisu. Se on hyvä lähtökohta. Oliko se siinä?
mahdollisia.